Huomenta. Ai. Aika harmaana se kumminkin tää päivä alkaa. Ja jos se siitä vähän kirkastus, kello on kohta jo 8:30. Sain 7 asti ihan hyvin nukuttuukin tossa, mutta pien semmonen hedari. Päätä meinaa jonkun verran jomottaa. Mutta jos se tosta häviäis, kun saa vähän kahvetta ja aamupalaa nassuun. Mä vähän odotin, kun eilen kävi nukkumaan, että heräis semmoseen nättiin auringonpaisteeseen ja kävis pulahtaa. Aikamoinen hiekkaranta tässä. Kirkasvetinen järvi. Upeat tunturit. Tai mikäs se estää sinne pulahtamaan menemästä nyt. No se tulee vähän kylmä. En viitti nyt tällä kertaa. Ai. Joten ei muuta kuin aamupalaa kokkailemaan ja kahveja keittelee. No niin, saatiinhan me sutkin hereille. Varmaanko me vielä herännyt, mutta Ihan loistava tälleen niinku rytmi mun mielestä tälle meidän yhteiselle retkelle. Että mä nyt vähän herään aikaisemmin, mutta se ei mua yhtään haittaa, että sulla on hyvä aamu rauhakseen istuskella ja ihastella näitä maisemia. ehkä iälläkin on vähän univelkaa noitten hommien jäljiltä, niin nyt maistuu kyllä uni täällä sitten reissussa. Mä oon yllättävän hyvin ite nukkunut tossa teltassa. Mua jännitti se, että kun riippumatta on tottunut, että miten toi onnistuu, mutta se auttaa kyllä, kun on semmonen 9 sentin ilmapatja tuossa kyljen alla. Ja ollut lämmin. Mä oon pitänyt makupussia peittoa. Mä en tarvitse sisälle kömpiä. Minullakin oli makupussi auki suurimman osa yöstä. Hyvin tuli nukuttua. Kello raksuttaa vielä 11. Me hörpätään vielä tässä kahvet loppuun ja jos sitä kävisi aamu-uinnilla. Nyt sitten vähän pesulla tässä ja sais vähän puhdasta kalsonkia jalkaan ja mehän jatketaan sitten tuolta polun päältä. Kuitataan tällä erää näihin maisiin.
Nousua riittää. Välillä vähän tahmasempaa ja välillä mennään vähän helpommin. Mut kyllä me ollaan saatu nauttia aika mainiosta ilmasta tänään. Mikä on jaksamisen taso? Hyvä. Ne on vaan kovia piikkejä, ne on tollaset pitkät tahmaset ylämäet. Joo. Kyllä ne tuntuu, vaikka olisikin pyöräily, niin kuitenkin tässä on sen verran ylimääräistä roipetta aina mukaan. Joo, kyllä. Toi ylimääräinen roipe tekee kyllä noista nousuista välillä vähän hikisempiä. Kyllä. Mutta niin. Kyllä se on vaan. Siitä kuitenkin Etenee pikkuhiljaa ja me ei ole pidetty kiirettä. Ollaan tuhlattu aikaa ihan huolella taas. Jollain tunturilailla pidettiin tunnin tauko. Sen vaan kun ihasteltiin maisemia. Toisella puolen sato kaatamalla vettä ja toisella mitä sitten ihanin auringonpaiste. Ja nyt edessä näyttää nyt vetää just paraikaa pilveä siltä, että katsotaan saadaanko me kumminkin tänään vettä niskaan. Se jää nähtäväksi. Ettepäin. Menikin talutushommiksi. Katkesi tuolta tarakasta tommonen liitin. Ja toinen tarakkalaukku lähti kantoon. 2 kilometriä talutetaan. Joonas lähti edeltäpäin kattoo meille sopivaa leiripaikkaa tuosta järvenrannasta. Mä oon tässä jo kilometrin verran tunkannut jo. Kohta pääsee tuonne leiripaikkaan sitten lyömään telttaa pystyyn ja korjaamaan pyörää. Onneksi on kaveri mukana. Reissussa sattuu ja tapahtuu. Mutta mä jatkan taluttamista, niin pääsee sitten home. No huhhuh. Olipas siinä aikaista seikkailun täyteinen päivä, joka nyt tällä kertaa ei ihan loppunut niin hyvin. Villarillepää siinä. Alkoi vettä sataa vielä, niin aamulla sit alan remontoimaan Joonaksen kanssa senkin tossa. Katsotaan mihin kuntoon se saadaan, että täältä päästäis poiskin. Mutta tervetuloa Fillaripäiväkirjan keittiöön. Mitäs meillä olisi tänään ruokalistalla? Ajattelin tää semmosen niinku Uuden liiton pasta carbonara. Kuivalihakundin, valkosipulijerkkusikaa ja wildcherkkiä. Niin tehdään näistä pasta carbonara. Eli kananmunaa, parmesanjuustoa, suolaa, pippuria ja sipulit. Sitten keitetään makaronit siinä. Katsotaan mitä tästä tulee.
Tuus Joonas keittää makaronit. Onnistuisiko semmonen? No mähän tuu. Loistavaa. Niin saadaan vähän ripeyttä tähän settiin. Paljon sulla tuntipalkka? Mitä se maksaa? Ruokapalkka. Ai. Se on kyllä täysin hyvä täällä erämaassa. Onko makaroni kypsä? No ihan hetken vielä. Hetki vielä. Tehdään toinen loppuun sitten. Tää pitää olla täysin. Ei vaan saa. Sinne nää lihat. Ja vähän mausteita. Pippuri. Suolaa. Sitten laitetaan parmigianos. Oi nyt on hyvä. Ja sitten kastikkeeksi kanaa. Niin kauan pyöritellään tässä, että toi kananmuna vaan kypsyy tänne pastan joukkoon. Yhteistyömme tulos on valmis. Ja ei kun syödä. Mä katson, että sulla on tommonen ihan erillinen puulasta. Joo, mun karkkilainen ystävä Ari teki tän mulle joskus kiitokseksi jostain. Tää on ollut... Niin paljon mies tehnyt palveluksia, ettei edes muista, että mistä sai kiitokseksi. En muista. Ehkä Ari muistaa. No, Kiitos. ja sit otetaan vähän palan painikkeeksi. Pitäähän se ottaa vähän punaviiniä. Retki viin. Otamma viintä. Kiitos. Ystävämme Heikki sanoi, mitenkäs se olikaan, että otatko 12 senttiä, 16 senttiä vai oletteko alkoholisti? Kippis ja hyvä ruokahalu. Kippis ja bon appetit. Tämä oli nyt sitten semmonen niinku ihan ensimmäinen kokeilu tosta kuivalihasta. Tehdä niinku vähän niinku tämmöstä ruoaolosta. Tää on maukasta, vaikka itse sanonkin. On. Tosiaan. Tän omalla tavallaan vähän haastavan tämänkin päivän jälkeen erittäin hyvä. Vähän hätäisestihän tää tuli tässä valmisteltua, koska kello on kohta 10:30. Mutta parempaahan tästä olisi tullut, kun olisi vähän enemmän aikaa, jos pienennyt ton kuivalihan pienemmäksi. Nyt pistettiin täyttä lastua vaan tuonne menemään. Tämmöstä mättöä tällä kertaa. Erittäin hyvä. Tälle niinku chef's kiss. Ite ehkä tykkään enemmän kuin Joonas. Hei, kyllä. Siis täytyy sanoa, että tää on ihan tosi hyvä. En yhtään käy nirsoilemaan. Joo. Ai jaa. Mut joo. Me ajettiin tänään vähän reilu 20 kilometriä. 24 siinä tuli. Tuliko niin paljon? Oli niin eiliseen päivään verrattuna. En mä tiedä. Siis Oli. ihan uskomattomia maisemia, ajoittain helpompi ajaa, mutta tänään oli kyllä myös niinku sitä hidasta. Tunkattiin pyöriä jonkin verran. Oli semmosia niinku suopätkiä, missä ei vaan pystynyt ajamaan. Sitten oli muutama semmonen tunturirinne, mitä ei vaan pystynyt ajamaan ylös. Tässähän tää selkeästi menee tää reitti. Eikö mene? Meneekö se tuonne ylös? Kyllä. Ylös se menee. Toki me pidettiin niinku taukoakin, kuvailtiin paljon. Mut kyllä me niinku koko päivä saatiin hulahtamaan. Aivan uskomattomia maisemia, varsinkin sitten se loppupätkä, kun lähdettiin niinku laskemaan sitä pitkää alamäkeä sieltä. Niin Joo, niin se mitä ihan sanoi. huikee. Joo, se mitä mie sanoi kielletyksi laaksoksi. Joo. Semmonen oikein huikee soiden ja suolampien peittämä niinku laakso ihan selkeästi, että siellä oli vähän joka laidalla sitten jotakin tunturia
kumpuili siellä, että se oli niinku ihan selkeästi laaksossa se koko alue. Se oli kyllä aika huikea. Yksi huikeimpia näkyjä tähän mennessä koko reissu. Muutama semmonen isompi sadekuuro, niin vaan pilven reunat hipas meidän yllä, ettei tarvinnut edes sadevaatteita heittää päälle. Kävi onni. Että niin kun tuolla kun korkealla mentiin, niin näki hyvin kuinka niin kun ne sadepilvet lähestyy ja menee ohi. Ja toisella puolella paistaa aurinko ja toisella puolella niin kuin tosi mustat pilvet. Niin ja Jyri Sukkonenkin ihan kunnolla. Joo. Ja sit kun tähän tultiin, niin alkoi vettä sataa, niin onneksi on toi tarppi. Kyllä, toi niin kuin pelastaa tässä hommassa monta. Että tässä taas vesisateessa tehtiin sapuskat. Joten uskomaton tapahtumarikas päivä, joka päättyy pieniin kommelluksiin. Mutta tästä huomenna taas eteenpäin. Emme perkele päässeet tänäänkään niitä uistimia liottaa tonne, että ehkä huomenna. Tää vuorokaus ei ole vielä käsitelty. Ehkä kokeilemme vieheitä vielä. Ehkä kokeilemme, ehkä ei. Mutta joka tapauksessa kamera menee säppeen just nyt. Hyvää yötä. Kiitos, että pysyit tarakoillamme. Jatketaan huomenna. Vaikka tarakat meinaskin vähän jäädä matkan varrella. Totta, hyppää Joonaksen tarakalle, silloin 2. Niin. Jatketaan huomenna. Huomiseen. Moi. Huomenta. Heräsin tuossa vähän ennen 7. Sato vettä. Aikamoinen ropina tuohon teltan pintaan. Ja sitten 7 luonto kutsui. Ei muuta kuin ylös. Ei sada enää. Tosin otti aamu. Ajattelin heti alkaa katsoa tätä ruumista, että mitä tälle voi tehdä. Itse asiassa eilen jo keksin, että noista etulaukuista, mitkä on tuossa haarukas kiinni, niissä on 3 tämmöisellä strapsilla tuo laukku kiinni. Me otin molemmista puolista keskimmäisen veksen. Me yritetään sillä sitoa tää rikkinäinen kapistus kiinni. Katsotaan onnistuu. Noin. Siitä tuli piru hyvä. Se tukee sitä alaspäin ja se tukee sitä sivulle päin. Niinhän toi parempi voi nyt ollakaan. Pitää vaan kamoja yrittää jakaa nyt vähän eri tavalla. Jos mä saisin tänne, niin tähän laukkuu makupussi ja telta ja kaiken muun painavemman rojun sit johonkin muuhun. Eiköhän me tällä maaliin päästä. Kohta mä herättelen Joonaksen tosta ja ajateltiin, jos mentäis vähän aamun visuun. Kun ne virvelit tuli mukaan otettua, niin jos mentäis kalaan.
Kas hyvää huomenta. Huomenta. Huomenta rallaa. Käytiinpäs aamusella visustamassa. Saatiin uitettua nyt niitä uistimia vähän vedessäkin. Menestys oli vaan vähän semmoista. Joo, itellä oli yksi tärppi, semmonen ihan mukavan kokoinen hauki. Mutta niin, ois me siitä leivän päälle kyllä ruokaa saatu. Mutta niin, se sit siinä rannassa potkas itsensä irti, niin jäi haaki kasvamaan. Mutta otetaanko kaffea? Ole. Suutena puuroa. No joo, vain kiitos. Ai. Kuuma. Oli puuro. Mulla on hämähäkki täällä mun puurossa. Sehän alkas sit meillä reissun viimeinen päivä. Tämmöisissä maisemissa. Mutta tänäänhän meillä on periaatteessa vaan niinku Kaldoavia enää 10 kilometriä jäljellä. 10-15. Tuohon Pulmankajärvelle ja siitä sitten on pikitietä Nuorgamiin. Onko hyvä? Tile kun on niinku rapeeksi käristynyt noi konjakkisalamit tänne munakkaan väliin ja eilisestä jäi sitä parmesaania vielä tuohon munakkaaseen, niin tää on niinku ehkä semmonen hyvä. Paremman termin puutteessa. Ei tuo kahvikaan huonoa. Ei todellakaan. Täytyy kyllä kehastaa, että on hyvää tuo. Minun osalta tätä ei ole maksettu mainos, koska me oli vähän skeptinen. Mie en ole ehkä noitten voikahvien paras kaveri, mutta tää jauhotus on kyllä ihan mainion makun. Joo. Itse tykkään tummista kahveista, niin se on super dark. Welcome to the dark side. Tää toimii hyvin. Kyllä täytyy sanoa pannukahviksi. Aika tosi hyvä. Joo. Pannukahvi maistuu yleensä enemmän tai vähemmän pohjaa palaneelta hernekeitolta. Että no tästä ei löydy sitä. ei löydy sitä katkua nyt kyllä. Joo. Ei kai siinä kuule sen kummempia. Me vedetään aamupalat tässä ja pakataan leiri taas pyörän päälle ja sain korjattua ton tarakan aika jämäkä olosesti, niin mä uskon, että päästään vielä maaliinkin ton kapistuksen kanssa. Nyt se näyttää ihan, kun se olisi laittanut rannekello siihen ympärille, kun siitä on noita mitään voilestrappeja onkaan. 2 rannekellolla. 2 rannekelloa ja Jaskalla on monta kelloa täällä mukana. Kello vejetty siihen ympärille. Siltä se kieltämättä vähän näyttää. Jees. Eli jatketaan polun päältä. Hei, jos tähän väliin vielä esittelis mun majotte. Se on Vahuden Lizard, tommonen ultralight teltta. 2 hengen. Niin tässä on ihan pirun hyvin ollut tilaa nukuskella, lueskella ja sit sinne saa ihan hyvin kamojakin sisään. Toki univaatteena on ollut merinovillakerrasto. Sukkia ei ole tarvinnut. Ja makupussina mulla on ollut Vahuden myös tämmönen Rothstein 450. Täällä on Comfortti -2, Limit -8 ja Extreme -26. No Extreme-arvot on aika hurjia. Tuntuvainen makupussi. Menee pieneen tilaan, vaikka on aika jötkäle. Ja sitten tää makualusta on ollut ihan äärimmäisen hyvä. Ilmatäytteinen 9 senttiä paksu makualusta.
pitää jossain vaiheessa kertoa vähän tarkemmat speksit tästä koko setistä ja näyttää miten tää kasataan. Mutta jätetään se seuraavaan videoon. Nyt mä alan lyömään tätä leiriä kasaan. Matka etenee pikkus... Se oli kun sääski keuhkossa vai mitä? Matka etenee ihan hyvin tänään, vai mitä Joonas? Kyllä se siitä eteni. Hitaasti, mutta epävarmasti. 5,5 kilometriä lasketeltu alaspäin. Ja vauhti on liki sama, meetkö sä ylös vai alas? Se ei paljon muuta. Se on jännä. Niin paljon himmailtavaa alamäkiä, kun on niin kivikkoisia, että kyllä siinä tyrät rytkyy ja vähän trangiakin tuolla takaraksilla, jos takakontissa, jos päästelee ihan ilman jarruja. Joo. Tässä taas ihmetellään. Kaukana tunturissa tulee vettä, että ryskää. Ei oo muuten kovin kaukana loppujen lopuksi, on yllättävän lähellä. Että saa nähdä miten meille käy vielä tänään. Ei toi meidän niskaa tuu varmaan toi kyllä, mutta mistä sitä taas tietää mikä ylläri tuolta takaviistosta yhtäkkiä meidät saavuttaa sitten niin kuin eilenkin. Kyllä. Sehän tuli aivan yllättäen se sade silloin niskaan silloin. Ei se meidän päälle tuu. Toi menee pois ja toi aurinkoinen ilma tuolta seuraa meitä perässä. Eiks je? Jaha, sade yllätti retkeilijän. Tehtiin pieni sadesuoja taas, lyötiin äkkiä tarppi puitten väliin. Ei ihan ehditty. Pikkasen paidan selkämys kastui viritellessä, mutta tähän tuli nyt semmonen sopiva evästauko. Itse asiassa ruokatauko. Aletaan tekemään sapuskoa. Mitäs meillä tänään olisikaan tarjolla? Keitetään makaronit ja tehdään niille pieni pastakastike. Mulla on tämmöstä tomaattichili pastakastiketta. Heitetään sinne konjakkisalamia ja mausteeksi vielä kohkaen sriracha herneitä. Katsotaan mitä naapuri tekee. Torstai, hernekeitto. Onko sulla sinappia mukaan? Ei, eikä sipulia ole sinullakaan enää näköjään. Saatana. Minunkaan anteeksi. Ei voi enää ei voi Jaskaakaan luottaa. Ei voi partamiehekään luottaa. Ja hei, lisäksi... laita herneitä. Ei, siis täällä on jo herneitä. Täällä ei ole mitään muuta kuin herneitä. Mutta vähän potkuu. Maista. Nyt alkaa hajottaa pikkuhiljaa tää sade, mutta niin semmonenkin ongelma, että ei oo edes lettuaineksi, eikä pannukakkuaineksi, eikä edes retkiuunia, missä paistaa. On kyllä aika köyhä ape. Kyllä mä näin sentään mennä syömään, menisin lämmittää tossa.
jossa sitä tuli keitti. Eli evästämme tällä kertaa samassa keittiössä eri ruokia. Pitää ottaa pienet maistiaiset näistä. Uskallat sä maistaa? Kyllä me ei uskalla maistaa, mutta tuossa on ihan tarpeeksi hernettä, että me siihen hirveästi. Oi! Ihan oikein. Oi! Ei nyt oikein tiliharrastaja niinku sanoo tietysti, että pitikö näissä olla jotain makuakin, mutta meikä kun ei oo mikään tiliharrastaja, niin hyvä potti. Kyllä siellä semmonen mukava pikku polte tulee. Sieltä sitten. Joi. Ja ettei unohdeta, niin pikkasen hernettä joukko. Aikasta hyvännäköinen mättö taas tästä tuli. Aletaas syömään. Mut ei tarvi kuulkaas valehella. On aivan sairaan hyvä. Onks muina kertoina pitänyt valehella? Ei. Mut niinhän ne sanookin, että ne sais kerrankin oikeesti ison kalan, niin ei aina tarvis valehella. Noista kalahommistakin. Mutta joo, mikäli näitten reissusapuskujen perusteella on uskominen Jaskan eräkokkailutaitoihin, niin erittäin hyviä ruokia on kyllä. Ja tuo myöskin. No, kiitos. Ole hyvä. En siis sillä jättänyt tuota syömättä, että epäilyttäis vaan se, että minulla oli tätä omaa hernekeittoa ja tänään on torstaina. Se on semmonen epäpyhä yhdistelmä, mitä pitää noudattaa aina kun unohtaa olla noudattanut. Mut me herkutellaan täällä loppuun. Pidetään tovisadetta. Ja sit jatketaan matkaa. Pyykästääs vähän linssiä, jos sieltä näkyisi paremmin. Joho on maisema. Toivottavasti kameran välityksellä edes pieni ripaus välittyy siitä, miltä täällä oikeasti näyttää. Kui huikea. Semmonen. Aletaan olla erämaan laitamilla. Joo, jotenkin jännä fiilis. Pulmankijärvi tuli tossa näkyviin ja sit toi maantie alkaa siitä. Tästä on semmonen 100 metriä tohon ja ois niinku erämaa käyty läpi. Kyllä. Ainakin näiltä osin on niin laaja, että eihän tosta nyt saa niin. Siivun tuossa, kun käy pyörähtämässä 3 päivää polkupyörällä, mutta hyvän siivun joka tapauksessa. Tosi runsas ja moninainen toi niinku erämaa miljöö tuolla, mitä tuolla oli tarjolla, vaikka moni ajattelee, ja itsekin herkästi tulee ajateltua, että se on vaan sitä aakeeta laakeeta ja siellä täällä joku vaivaiskoivu, niin kyllä tuolla oli
niin kuin silläkin paletilla ja noillakin kuvauksilla niin aika paljon erilaisia versioita siitä samasta miljöistä kuitenkin. Totta turiset, niin kuin tosi vaihtelevaa kumminkin se niin kuin maisema niin, siinä avaruudessaan. Niin, ja niillä vähillä palikoilla, mistä se maisema tuolla rakentuu tuolla erämaassa, niin aika monta erilaista sitten löytyi kuitenkin vivahteita. Ehkä semmoinen päällimmäinen fiilis on niin kuin jollakin tavalla hengästynyt semmoinen niin kuin elämysähky niin kuin monesti reissun jälkeen, mutta kyllä niin kuin muutamaan päivään mahtuu niin paljon näettävää ja koettavaa. Aina tämä sama virsi, mutta kun se piru pitää paikkansa. Mitä olisi toivonut tältä retkeltä, niin olisi ollut ainakin 1 päivä enemmän. Ellei jopa 2. Niin. Varmaan 2. Niin. Että olisi saanut pidettyä välipäivä ihan lepopäivänä, nautiskellut vaan yhdessä leirissä 1 päivän kokonaan. Kalastellut siinä vähän ajan kanssa enemmänkin. Ja ei olisi tarvinnut sitten tehdä niin pitkiä niitä päivämatkoja. Niin. Kumminkin näillä juhdilla, meidän muuleilla toi matkanteko noilla teknisillä poluilla on tosi hidasta. Eli ehkä semmoinen niinku vinkki tänne tuleville bikepackereille, niin varatkaa tarpeeksi aikaa. Me lähdettiin tiistai-aamuna ajamaan. Tiistai-aamuna tai päivällä. Joo. Tiistai-päivällä ja siitä kun oltiin herätty ja nyt ollaan torstaina 4:15 tässä lätisemässä näitä loppukaneetteja, niin kyllähän siinä kuitenkin eilinenkin oli käytännössä ihan täyspäivä. No ei nyt ihan täys, mutta kyllä siinä 9 tuntia oli liikkeellä olo. Joo. Ja me päästiin vaan 26 kilometriä. Niin. Toki tauot siinä samassa ajassa mukana ja ei ollut mitään lyhyitä taukoja, mutta ei ne kilometrit niin kuin läheskään kaikkialla täällä tullut kovinkaan helposti. Ei. Et suurin, ihan voi niin kuin heittää tälleen suoralta kädeltä aika luotettavankin arvion tuosta. Tietysti kun itse sanoin, niin luotettavaa se on, mutta niin, 80-90% on sitä kivikkoa tuosta reitistä. Semmoista ihan oikeasti niin kuin enemmän tai vähemmän kivikoksi luettavaa se niin kuin tie tai se polku. Et se on niin kuin semmoista ryti enemmänkin kuin sellaista tasaista lasetusta, niin kuin aikaisemmin tuli sanottuakin tuossa Vilmille, että ei tuolla kovin montaa alamäkeä ole pystynyt ilman jarrua lasettamaan silleen, niin kuin, että antaa mennä vaan, että se on rytissy ja kolissu. Se on ollut joku 10 metriä, minkä sä oot pystynyt ajamaan vapaalla ja sitten jarruteltu. Ja se on myös tuntunut käsissäkin toisaalta, kun käet oltava tangossa koko ajan kiinni. Ei jaloissa läheskään niin paljon kuin käsissä. Miten sulla on kaikki varusteet toiminut? Minulla on toiminut itse asiassa yllättävän hyvin. Nyt on itse asiassa pakko laittaa hanuria maahan hetkeksi aikaa. Yllättävän hyvin. Tietysti minulla oli ihan tuliterät housut, kun minulla ei oikeastaan ollut semmosia sadehousuja, mutta nämä tällaiset tosi ohkaset pyöräretkeilyhousut, niin nämä toimii yllättävän hyvin tälleen, kun ei joku 15 astetta kylmä, lämmin, mitenpä sen haluaa ajatella, niin tällaisella niin sanotulla välikausikelillä toimii aika hyvinkin loppujen lopuksi ihan sillä, että antaa kastua vaan, kunhan välillä pääsee telttaa sitten vaihtaa lämmintä vaatetta. Ja se tietysti kiva on, jos koko ajan aivan litimärkä sit päivällä ajaessa, mutta nekin toimi hyvin ja muuten toiminut pyörä oikeastaan aika moitti, että pientä ruksettahan siellä on aina johonkin suuntaan naksumista ja poksumista, mutta ei mitään katastrofaalista. Että meikäläisellä on toiminut oikeastaan kuin junanvessa. Tai junanvessa toimii kuin meikäläisen pyörä. Silleen. Joo. Dudehan pyörii, Dude kulkee, siitä ei ole mitään valittamista. Samoin ehkä nämä Vauden laukut, niissä on pysynyt kamat kuivina ja sitten ne on tosi tukevat nämä, vaikka nyt täällä on vaan se 2. Eihän nämä pyöri mihinkään. Plussa ehkä tälle ohjaustankolaukulle, että sen saa irti tosta telineestä, niin se on tosi helppo täyttää. Huomioarvoinen sana oikeastaan, mitä vähän itsekin yllätyin silloin. Tiistaina satoi, eikö niin? Tiistaina satoi. Ja käytännössä koko liikkeellä oloajan. Ja oli märkä päivä. Ja mulla vähän alkoi valskaamaan tää mun sadetakki jostain saumoista. Ei ihan teippaukset pidä. Niin mulla on alla ollut täällä Kelin merinovillainen pitkähihanen paita ja teepaita. Ne kuivu päällä ne vaatteet. Et ei tarvinnut niinku laittaa kuivaa päivän jäljestä päälle. Vaikka mulla oli hihat niinku, voi sanoa läpimärät, niin siinä niinku iltaa istuskellessa niin ihon lämpö kuivatti sen merinovillan suht nopeasti. Eikä ollut kylmä. Niin merinovilla. Kyllä.
Sen ja varaa keli. Niiden varaa on hyvä vannoa. Joo. Itekin vannon mieluummin kelin merinovillan varaa ja tietysti muitakin merinovilloja, mutta kelit on kyllä ollut monilla pyöräretkireissulla itselläkin Joo, mukaan. ne on mun vakkarikamaa kyllä. Joo, kyllä ne on omaksikin vakkariksi muodostunut. Retkillä varsinkin. Joo, siitä meidän piti sanoa myöskin pyörän huoltoretkillä. Tekninen puoli ja korjauskamppeet ja työkalut ja tälleen. Näin. Mitään ehkä niinku autotallin verosta romukasaa ei kannata ruveta raahaamaan mukana, mutta kannattaa hyvin valikoiden miettiä ne pienet ja yleishyödylliset kilkkeet ja työkalut ja korjaustarpeet, niin kuin mallia Jesaria rautalanka. Minulla oli tuossa pussukassa pikku kerä rautalankaa ja Jesariakin semmonen pien rulla siellä ja ajateltiin, että sillä saataisiin sitten korjattua tarvittaessa toi Jaskan levähtänyt tarakka kiinnikin tosta, mutta ei onneksi tarvinnut siihen mennä, koska olisi ollut aika askartelua loppuun. Mutta olisi saatu toimimaan. Jos mulla olisi ollut peruslaukkusetti mukana, ne Ortliipin, niin mulla ei olisi ollut niitä hihnoja. Niin. Tämä niin oli nyt tuuri ja pystyi käyttämään luovuutta näitten kanssa. Niin. Mutta jos ei mulla olisi, niin sitten olisi turvauduttu rautalankaan ja Jesariin. Niin. Ja palatakseni vielä siihen, kun ehkä alussa sanoin, että on tosi mukavaa, että lähtee kaveri mukaan. Että jos mä olisin yksin ollut tuolla ja mulla ei olisi ollut näitä laukkuja, enkä mä olisi älynyt ottaa niitä strapseja siitä, niin olisi mulla ollut tuolta aikamoinen taluttaminen tuolta erämaasta. Kumminkin 15 kilometriä. Se nyt ei ole mikään ihan niinku mahdoton homma, mutta on se kyllä koko päivä pyörän työntämistä. Mutta semmoisia ajatuksia kyllä tähän huoltohommaan. Joo. Monipuolinen, huikea reissu. Kelit oli mun mielestä täydelliset. Sato, paisto oli poutaa, pilvistä, nähtiin kaikkea, mutta ehkä tästä niin kun ei tarvinnut mitenkään, ei tullut niin semmoinen ikävä fiilis oikeastaan itselle missään kohtaa, koska täällä on lämmin. Ja ei tarvi niin palella. Ei ollut kolea keli. Sit jos niin olisi +3, +2 ja vähän räntää tulisi vaakasuoraan, niin ei tässä ehkä näin hymyissä naamoin juteltaisi tässä kohtaa. Ei. Meillä oli muun muassa tänäkin aamuna semmoinen tosi harvinainen tilanne täällä, että oli kohtuu lämmin, tyyni, sateeton aamu. Vähän aurinko pilkahteli välillä, suurimmaksi oli ehkä pilvistä. Ja ei ollut sääskiä eikä mitään tämmöisiä lentäviä parasiitteja, mitkä nakertaa nahkaa reille. Ei ollut mitään niitä, vaikka oli kaikki nämä muut. Yleensä kun on kaikki nämä muut kohdallaan, että on tyyni, lämmin, sateeton, vähän aurinko pilkahtelee, kaikki on niinku täydellisesti, niin sitten on miljardi önniäistä siinä pyörimässä ympäriinsä nakertamassa nahkaa, niin nyt ei ollut. Saatiin rauhassa vähän yrittää fisusta. Joo, se oli kyllä hyvin hämmentävää. Että en tiedä, oliko ne kylmän yön jälkeen niin kangistuneita ne kaikki önniäiset, että saatiin olla rauhassa vai mikä oli, mutta en valita. Oli kyllä tosi hieno reissu muutenkin, että meikäläisen puolesta kyllä kiitos, että pääsin sinun kanssa reissuun taas pitkästä aikaa. Tää oli hieno pätkä. Ai jestas. Oli ja kyllä tässä niinku vähän alettiin suunnitelmia heittää tulevaisuuteen, että kyllä tää erämaa kutsuu. Kyllä. Erämaan kutsu on voimakas. Ja siihen tullaan vastaamaan uudestaan tulevaisuudessakin. Joo. Meikäläinenhän nykyisin asuu täällä pohjoisessa, ei mulla ihan niin pitkä matka ollut kuin Jaskalla tänne, että siinä mielessä minulla oli vähän semmoista niin sanottua uuden kotiseudun etua tässä, mutta nämä on minullekin vielä vähän tuntemattomia seutuja, nämä näin pohjoiset, näin karut seudut. En minä ollut täällä ikänä käynyt muuta kuin pyörähtämässä sitten tuossa Tenojoen toisella puolella, mutta en ollut täällä erämaassa käynyt. Aivan huikea reissu tutustua tähän kyllä. Ja varmasti otetaan joskus tämän tyyppinen uusi. Ihan varmasti. Vaan enemmän aikaa. Kyllä. Semmoinen viikko voisi olla ihan hyvä. Mutta kelle me niinku oikeastaan suositeltaisiin tätä hommaa ja minkälaiselle pyörälle, niin kyllä mä niinku vannon itse leverenkaan perään. Kyllä tuolla niinku semmoisia kosteikkoja ja kivikkoja on, että tää helpottaa paljon kyllä niiden kohdilla. Ja en ehkä ottaisi ensimmäisen enkä toiseksikaan bikepackin kohteeksi Galdhøpigin. Tarvii olla vähän niinku kokemusta tuosta retkeilystä, että tää oli haastava myös itselle. Joo, tää on kyllä haastava ja vaikka tähän varaisi sopivasti aikaa, niin jos ei oikeasti ole kokemusta siitä, että mitä se on se
romumäärän rahtaaminen tuolla vaikeassa maastossa, niin se voi olla semmoista ei tympäännyttävää, se on vähän ehkä liian väliä sanaa, vaan niinku semmoista niinku lannistavaakin jopa sitten, kun se meno ei olekaan yhtään niin idyllistä kuin ajattelee, että se on vähän välillä semmoista ryskettä tai itse asiassa monestikin semmoista ryskettä. Että... Se piti vielä sanomani, että itsekin monta YouTube-videota on Kaldorvesta tullut katsottua, mutta ei ne piru kerro, miltä täällä oikeasti näyttää. Enkä usko, että niin kun toi minunkaan kamerani on pystynyt tallentamaan kaikkea sitä, mitä silmillään täällä näkee. Ne pitää tulla itse katsomaan. Joo, kyllä se kamera valehtelee. Eikä tänne ole pakko tulla tekemään sitä 85 kilometrin lenkkiä. Eli esimerkiksi sä voit tulla tähän Pulmankijärvelle ja lähteä tästä sitten tekemään vaikka siinä, missä me oltiin viime yö, se 15 kilometrin haikki sinne ja sitten takaisin. Niin aloittaa semmosella, että tääkin väli on ihan uskomattoman näköinen. Tossahan oli paljon semmosia oikeasti aika uniikkejakin suoja, jänkä- ja tunturimaisemia. Kyllä. Kaiken maailman erilaisia vaivaiskoivikoita ja jopa vähän mänty- ja sekamettääkin. Ihmepätkä tossa. Joo, siellä oli jännä metsä. Eli oisin voinut ottaa riippumatonkin mukaan. Hei, aivan loistavaa, että jos pysyit Tarakalla loppuun asti ja pysyhän jatkossakin. Ja jos et ole vielä Fillaripäiväkirjan kanavaa tilannut, niin tosta namiskasta jostain voit tehdä sen. Ja käy toki tutustuun Koko Vartalokommandon YouTubeen. Hei, kiitos. Loistavaa syksyä kaikille. Kiitos meikäläisenkin puolesta. Retkeilkää hyvin. Ja paljon. Tai sopivasti. Me kuitataan tää tarina näihin maisemiin ja menneisiin tunnelmiin. Kiitos. Ja tuleviin semmoisia. Kiitos. No voi helvatta. Semmoisenhan mä unohdin ihan kokonaan, että mähän lähden huomenna pyöräilemään vielä. Tää samanen reitti odottaa siis huomenissa niin Kaldavin Ultra Trailin nimissä. Eli huomenna sitten vetäis tää yhdessä päivässä koko lenkki. Jos maistuu unet ensi yönä. Joten eihän tää ihan vielä lopukaan. Laitetaan tähän videon loppuun vielä tommonen pikabriifi. Tämmönen on Kaldavin Ultra Trail. No niin, isännät. Mikäs on pössissä? Pössissä on hyvä. Eikä jännitä kuin ihan sairaan paljon. Ensimmäisen tähtämään maaston suuntaan ja lähtöparikaadi löytyy tuolta takaa ja stadiumin alta. Lähdetään sitten saattolähtönä.
pienet taputukset itselle, reissu on kova ja kaikki on valmiina. Tervetuloa, kohta on Kaldoavin aika. No niin, morjesta. Sitä alkaa olemaan pikkuhiljaa Nuorgam, Utsjoki ja Kaldoavi vallotettu. Retki vetelee viimeisiä. En sitten osallistunut tolle Kaldoavi Ultra Trailsille 85 lenkille perjantaina. Sen verran oli väsynyt olo ja siinä vaiheessa vesisadejakin taisi olla tekosyy, etten lähtenyt siihen, mutta oikein syy on se, että niin kuin ei jaksanut. Sen verran rankka oli kumminkin se Joonaksen kanssa tehty Kaldoavin vallotus, että se vei vähän miehestä mehut, niin katsoin viisaammaksi jättää sen kisan väliin. Mutta kun jätin sen kisan väliin, niin se toikin sitten paljon uusia juttuja. Toki mulla oli ajatuksenakin kuvailla näitä eri kilpailuja, mitä täällä on, mutta nyt pystyn sitten keskittymään niihin niin kuin astetta paremmin. Olen ollut näillä kuvausretkillä yhdessä Antti Korholan kanssa. Aika velho pitämään kameraa hyppysissään. Loistavan näköistä shottia sieltä tulee. Tosi mukava ollut seurata tätä kilpailua sivusta. Nähdä, minkä monen näköistä ikäistä ja kokoista porukkaa on lähtenyt tonne kisaan. Liki mummeleita polkujuoksemassa ja 85 sitten tosi vähän pyöräilykokemusta omaavia henkilöitä. Ja niin kuin mä oon vähän niin kuin aina sanonut, ei se matkatapa, vaan se vauhti. Toki nämä on tosi rankkoja retkiä, mitä porukka täällä on näitä lenkkejä tehnyt. Mutta kyllä niille pitää kaikille kypärää nostaa. Hieno tapahtuma, upeat puitteet ja onhan nämä niinku maisemat niinku ihan käsittämättömät. Niin kuin meet sitten katupyörällä tai sitten täällä erämaassa. Ihan poskettomat maisemat. Ihan älyttömät maisemat. Maisemaa silmän kantamattomia. Pistetään tähän väliin sitten herra Kurkon haastattelu, ketä saa syyttää tämmöisestä tapahtumasta. Matkalla pohjoiseen. Niin sitä ollaan. Mihin ollaan menossa? Ollaan menossa tekemään vuoden 2021 Kaldoavin Ultra Trail -tapahtumaa ja nokka näyttelee kohti Utsjokea. Matka on vähän sen taitettavana, mutta on vähän tavaraakin kyydissä, niin pitää lähteä vähän erilaisella kulkupelillä liikkeelle. Näin se on, että nyt on laivaa on lastattu sähköpyörillä ja maalikaarilla ja lipuilla ja teepaidoilla. Ja Mistä sä oot tämmöisen pähkähullun ajatuksen saanut, että sun pitää lähteä tuonne Kaldoavin erämaahan asti tekemään maastopyöräilytapahtumaa tai multisport-tapahtumaa? Mikä tää on? Joo. Vantaalta läksin vähän maastoja kartoittelemaan ja lähimmät sopivat löytyi sitten heti Utsjoelta. Että 2017 olin opintovapaalla ja erä- ja liikunta-alaa siinä sitten oheen vähän kouluttauduin ja
tuli sitten mahdollisuus lähteä tuonne pohjoisiin työharjoitteluun ja siinä silloisen paikallisen ohjelmapalvelutoimiston kanssa sitten saatiin idea tällaisesta kilpailusta ja Galdoavin erämaa oli sitten itselle täysin tuntematon paikka siinä vaiheessa, mutta telta- ja läskipyörän kanssa tuli sitten kuukausi siellä pyörittyä ja voin sanoa, että vakuutuu. Siitä sitten matkoja suunnittelemaan ja valikoitu sitten alkuun nykyään jo klassikkona tunnettu 130 lenkki, mikä menee Nurkamista Utsjoelle ja sieltä löytyy sitten kaikkea mahdollista matkan varrella. Ja nyt kolmatta kertaa. Kolmatta kertaa, että viime kesänä jouduttiin koronan takia siirtämään, mutta nyt on fiilis hyvä ja ollaan menossa tapahtumaa tekemään, että matkoina siellä on tänä vuonna perjantaina maastopyöräilyä 85 kilsan verran Nurkamista Nurkamiin ja lauantaina on sitten sportin täyteinen päivä. Siellä on 3 matkaa, eli aamulla starttaa maastopyöräilijät 130 klassikolle. Sen jälkeen lähtee sitten maantiepyöräilijät Utsjoelta. Se maantiepyöräily oli nyt ensimmäistä kertaa tänä vuonna. Joo, se on ekaa kertaa, että oli sen verran upea reitti siinä leveyspiireillä sitten, että valikoitu tuollainen 260 lenkki sitten tapahtuman nimeen osuvasti, että ei ole tarkoitus helppoja matkoja pitää ja kynnys korkealla sitten, että kun finisseri-kyltti nostetaan, niin se on ansaittu. Taitaa jokunen nousumetri tulla maantiepyörällä. Kyllä siinä 2,5 tonnin päälle pitäisi olla. Että Joo. Se on ihan hyvä määrä noin lyhyelle matkalle kumminkin. On se, että reiden kärkeä kuvitellaan sielläkin. Tekemistä on. Joo. Ja sitten oli vielä polkujuoksua aamupäivä startilla Vierasloon polosta Utsjoelle ja se on sitten osittain samaa reittiä kuin päivän maastopyöräilyä. Mikä se on nyt niinku kokonaisosallistujamääräkin? Osallistujia on tällä hetkellä listalla päälle 300, että Ennätysmäärä. että tuplat on edelliseen kertaan verrattuna. Joo. Ja hyvissä ajoin liikenteessä. Nyt maanantaina nokka kohti pohjoista ja näin se on, että maanantaina siirtyminen pelipaikoille ja tässä aika ympäripyöreitä päivää sitten varmaan perjantai-aamuun, että saadaan kisakanslia auki ja aamupäivästä sitten myös maastopyöräilijät liikkeelle, että 200 kilsaa tuossa pitäisi maastossa polkupyörän voimalla reittiä liputtaa. Ja no niin, eli ei tarvii mönkeittenkaan lähteä maastoon jurruttelemaan, vai voi pyörällä tehdä noin kanjonin konkelit hyvänä apuna siinä kohtaa. Joo, kyllä, näin on, että sähköä on tosin rungossa pikkasen, että jeesaa se, mutta Mä oon ensimmäistä kertaa nyt oikeastaan lähdössä niin tunturiin pyöräretkelle Joonaksen kanssa. Vielä pitäisi tänä iltana kautta yönä löytää itsemme sieltä Nuorgamin tunturista jo. Vinkki retkipyöräille, bikepackerille. Upeat on maastot ja läskipyörä, tavaraa kannattaa ottaa paljon ja pikkasen sellaistakin varustetta, mitä ei välttämättä etelässä tule ihan heti mieleen. Että mitkä olisi semmoiset tärpit? No tosiaan, että varusteet kannattaa ottaa mukaan. On valmistautunut siihen, että saattaa tunturissa vähän kelit muuttua. Joo. Siitä jos vesistöjä ylittelee, niin kengät tulee kastumaan, vaikka ei taivaalta tulisi vettä. Ja tietysti majoite aina varmaan teltta parempi riippumattoa ei niihin koivuihin saa. Ja se on vähän varmempi kapistus. Joo, ja se pitää tietysti muistaa, että jos jotain sattuu, niin on vähän ensiaputarviketta siihen valmistauduttu sitten. Joo. Taksipyörän viereen ihan hetkessä. Joo, sehän tässä on. Ollaan ihan valtava erämaahan lähössä ja valmistautuminen on ollut ihan eri luokkaa kuin normi riippumatto retkelle. Mutta jännittävin mieli. Jatketaan matkaa eteenpäin. Kyllä, pysytään kuulolla. Yes. Nähdään tunturissa. Se on vuoro. Me jatketaan eteenpäin. Mutta nyt se on aika sitten pistää pillit pussiin ja lopettaa tämäkin video tähän.
Kiitos, että pysyit tarakalla. Ja tilaa toki Fillaripäiväkirjan YouTube, jos siltä tuntuu. Mä jään toljottelemaan näitä maisemia vielä hetkeksi tähän. Ja sitten tällä kertaa Kaldoaville sanon hei hei. Palataan seuraavalla videolla. Se on moro. Vuoret ylös ja lasken kosket alas, men erämaahan tuun kokemusta rikkaampana takas. Sytytään tulet vaikka märästä puusta, luen ilman suunnat auringosta, tähdistä ja kuusta. Rinkka painaa ja maisemat vaihtuu, tuoret harjukset nuotiolla paistuu. Liikun kesät, talvet, joskus myös keväällä, jallupullo on osa meikäläisen leirielämää. Kitara soi ja porot juokse karkuun, ja maisemat vie mielen takas aikojen alkuun. Tunnet olevas osa tätä luontoa, se kilometrien myötä vaan muuttaa se muotoa. Jänkät, kairat, tunturit ja purot, näissä maisemissa kelpaa vetää aamupalamurot. Kosken niskat löytyy taimenta ja lohta, nyt on edessä taas koko vuoden suuri koho kohta. Kun on matkalla pohjoiseen, etsimään onnea ja täältä mä löydän sen. On erämaan kulkuri samoin metsissä ja nousen tunturiin. On matkalla pohjoiseen, on erämaan kulkuri samoin metsissä ja nousen tunturiin. Selkä kipeä, eikä teltas tullu unta, oliks näet hemmetin tikoita viime vuonnakin näin monta. Askel paina kanta päässä hiertymä, todellisuus vasta loma ja sitten mielen yhtymä. Tää kartta on vinossa tai sit kompassi on rikki, piti kävellä suoraan mut taas tulla ympyrälenkki. Mikä on tuo kartalla näkyvä piste, taidan olla samassa paikassa kuin 2 tuntia sitten. Hemmetti sentää, ei kännykäs oo kentää, pitää pari kertaa hemmetin syvä hengittää. Ottaa kivet pois kengistä, mä en vailla missä jengissä, pääasia et pääsisin edes pois täältä hengissä. Ruuat on loppu, viinat on loppu, nyt on vuokramökille taas jo jonkun sortin hoppu. Voi olla, et aika kultaa muistot ja ensi vuonna kierrän taas nää samat kansallispuistot. Kun on matkalla pohjoiseen, etsimään onnea ja täältä mä löydän sen.